Tämä on siis katkelma sieltä niin sanotusta Jeesuksen jäähyväispuheesta tai ja sen jatkena olevasta ylimmäispapillisesta rukouksesta, niin kuin sitä usein hienosti kutsutaan. Ja oikeastaan koko tuo 17. luku on sellaista Jeesuksen rukousta ja tavallaan Jeesuksen raportointia isälle, että nyt mä olen tämän täällä tehnyt tämän tehtävän, mikä mulla annettiin ja mitä siitä on seurannut. Eli tavallaan raportti Jeesuksen, tämä pätkä varsinkin tässä, raportti siitä, mitä Jeesus on tehnyt ja sitten mitä siitä seurasi ja miten opetuslapset siihen reagoivat. Tuntuu, että tuossa aika moni asia niin kuin pyörii ja toistaa, että siitä ei ihan yhdellä lukemalla helposti edes saa sitä kiinni, että mitä tässä nyt kaikkia sanotaan. Mutta yritin selvittää niin, että ainakin itse ymmärsin. Toivotaan, katsotaan, että miten teille käy. Eli ensin se, mitä Jeesus sanoo tässä tekevänsä tai tehneensä. Oikeastaan hän sanoo vain kaksi asiaa tai kahdella tavalla sen, mitä hän on tehnyt. Toinen on se, että hän on ilmoittanut isän nimen näille opetuslapsille. Tässä kohtaa hän rukoilee nimenomaan näiden opetuslastensa puolesta. Ja sitten siellä myöhemmin hän rukoilee kaikkien niiden puolesta, jotka opetuslasten jälkeen sitten Jeesukseen ovat uskoneet hamaan varmasti meihin asti ja meistä eteenpäin, jos tässä edelleen elämä jatkuu. Mielenkiintoinen tämä ilmaisu, että hän sanoi näin, että hän on ilmoittanut isän nimen. No se ei meistä nyt tunnu kovin kummalliselta varmaan, mutta siihen aikaan ihmisen nimellä oli iso merkitys. Eli se nimi kertoo ihmisestä paljon muutakin kuin sen nimen. Se jotenkin kuvasi sitä koko persoonaa ja hänen luonnettaan. Siellä vähän aikaisemmin 14. luvussa Filippus kyseli, että olisi kiva nähdä isä, siis se Jeesuksen isä, Jumala. Ja sitten Jeesus sanoi, että miten niin, että sä et ymmärrä, että kun mä oon ollut tässä teidän kanssa, niin tehän olette nähnyt. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Eli siinä on se sama ajatus, että sillä mitä Jeesus teki, mitä hän puhui, miten hän oli, miten hän kohtasi ihmisiä, hän kertoi meille siitä, millainen Jumala on. Kertoi ensin niille silloisille kuulijoille ja sen kautta, mitä meillä on sitten Raamattuun talletettu, niin me saadaan tietää se sama asia. Mielenkiintoista on sekin, että Vanhan testamentin aikana ja silloin Jeesuksen aikaankin, niin silloin kansa vältteli sanomasta Jumalan nimeä. He keksivät kaikkia kiertoilmaisuja. Ja kuinka kävikään, Jeesus meni sanomaan monta kertaa, että minä olen. Se oli se yksi Jumalan nimi, joka Jumala sanoi, että no sanokaa, että minä olen. Ja muistatte, kun kansa aina säikähti, että miten tuo tyyppi menee sanomaan nyt Jumalan nimen. Ja ne taisi vähän kupsahtaa maahankin välillä, kun säikähtivät niin kovasti. Eli Jeesus näin epäsuorastikin ilmasi sen, että hän kertoo nyt sitä, millainen Jumala on. Ja hän voi sanoa jopa sen nimen. Ja hän on sitä, hän on elämän leipä, hän on elämän vesi, hän on iankaikkinen elämä, hän on maailman valkeus ja niin edelleen. Toinen asia, mitä Jeesus tässä raportoi tehneensä sen aikana, kun hän oli maailmassa. Hän sanoi, että olen puhunut kaiken, mitä olin puhuttavakseni saanut. Kaiken. Eli siis kaiken sen, mikä oli hänen tehtävä. Tehtävä oli suoritettu. Kaikki, mikä piti. Kaikki se, mikä oli tärkeää. Ajattelen, että se pitää sisällään siis myös sen, että siellä on, vaikka meillä ei ole tallessa kaikkia, mitä Jeesus puhui, mutta siitä kaikesta on varmasti kerätty tänne Raamattuun ja muotoutunut kaikki se, mikä on edelleen meille tärkeää. Jos se oli tärkeää silloin, niin se kaikki, mitä oli puhuttu, niin se kaikki, mikä on Raamatussa, on meille myös tärkeää ja tarpeellista meidän elämään. Sitten se raportin toinen osa, että miten ne opetuslapset reagoi siihen. Tuosta löytyy ainakin kolme tämmöistä verbiä tai kuvausta, että he tietävät nyt, että Jeesus oli tullut siis Jumalan luota. Ja kaikki se, mitä hän teki ja puhui, oli Jumalalta tullutta. Oli siis tietävät, sitten oli siellä sanottu, että he uskoivat. Sitten kolmanneksi, että he ovat ottaneet sen vastaan, mitä Jeesus puhui. Ja sitten minusta aika mukava ilmaisu,
että ovat ottaneet omakseen sinun sanasi. Mä ajattelin, että tätä voidaan jäädä miettimään, että mitä tarkoittaa, että ottaa Jumalan sanat omakseen. Mitä se on sinulle ja minulle? Että onko Jumalan sana minun omaani? Siis jotain sellaista, joka ohjaa minun elämäni ja arvojani ja kaikkea, mitä on. Siis tietävät, uskovat ovat ottaneet omakseen aika samaa kuvaavia asioita. Mutta sitten jään ihmettelemään sitä, että kun tämä teksti on siis ennen kuin Jeesus vangittiin ja laitettiin ristille, että Jeesus sanoi siinä kohtaa jo, että nyt ne uskoo ja nyt ne tietää ja ne ottaa omakseen ja niin edelleen. Ja kuinka se kävi hetken päästä? Ihan niin kuin olisi koskaan kuullutkaan, kun he säikähtyivät, että miten eihän tämä mennytkään niin, että varmasti heidän jokaisen usko oli koetuksella ja yksi kieltää ja yksi epäilee ja yksi pettää. Ja silti Jeesus sanoi, että nyt he tietää ja nyt ne uskoo ja nyt ne ottaneet omakseen. Mä ajattelin, että näkikö Jeesus ilmeisesti sinne niin kuin sen yli, että tähän tulee tällainen monttu ja sitten kuitenkin se jatkuu niin kuin jatkuikin. Ja jotenkin tästä voisi löytyä myöskin sellainen lohtu, eikä vaan, että Jeesus näkee myös meidän kohdalla sen, jos meille tulee monttuja ja epäilyksiä. Että jos me kuljetaan hänen kanssaan, niin se mitä meidän sydämessä on, niin se kasvaa ja elää siellä kuitenkin. Sitten täällä oli vielä sellainen ilmaisu, että nämä, jotka Jeesuksen kanssa ovat olleet, kuuluvat siis Jeesukselle. Toisaalta ne kuuluvat Jumalalle. Ja sitten on tämä pyöritys, että Jeesus sanoo, että se mikä on minun, se on sinun, siis isän. Ja mikä on isän, niin on Jeesuksen. Eli tässä näkyy tämä yhteys isän ja pojan välillä. Ja se mikä on, jos sä oot, niin kuin me usein sanotaan, että joku sanoo, ilmaisee näin, että minä olen Jumalan oma, tai joku voi sanoa, että minä olen Jeesuksen oma, niin ihan sama asia. Koska tässä me tullaan tähän Jumalan kolminaisuuteen, jota meidän järki ei ymmärrä, mutta näin meille Raamattu sen kuvaa. Sitten tuli taas ihmeellinen asia vielä tuossa lopussa, että Jeesus sanoi, että näissä opetuslapsissa hänen kirkkautensa on tullut julki. Eli juuri tässä vaiheessa, kun hetken päästä he ovat epäilyksissään ja epätoivossaan, että eihän tästä mitään tullutkaan. Mutta Jeesus näkee jo siinä, että tämä homma tulee jatkumaan. Nämä asiat, jotka tässä nousee, että uskotaan, tiedetään, otetaan omaksi, kuulutaan Jeesukselle, ja että hänen kirkkautensa meissä näkyisi, niin ne oli siis opetuslasten tuntomerkkejä. Silloin niin niiden tulisi olla opetuslapsen tuntomerkkejä tänäkin päivänä meissä, jotka tänään Jeesukseen uskotaan. Sitten kerrotaan siitä, että Jeesus rukoilee. Tämä suurin osa tästä koko luvusta kertoo siitä, että Jeesus rukoilee ensin näiden opetuslastensa puolesta ja sen jälkeen sitten kaikkien heidän jälkeensä Jeesukseen uskovien puolesta. Mutta huomasitko, tässä oli aika kummallinen asia, oletko pysähtynyt miettimään? Jeesus sanoi, että maailman puolesta minä en rukoile. Eikö aika kummallista? Yllättävää. Ja jäin sitä sitten miettimään, että mistähän tässä mahtaisi olla kysymys. En tarkalleen tietenkään tiedä edes, mutta semmoiseen päädyin, että olisiko sittenkin niin, että Jeesus rukoilee omiensa puolesta silloin ja nyt, jotta heidän kauttaan, hänen omiensa kautta maailma voisi uskoa. Niin kuin siellä sitten myöhemmin sanotaankin juuri, kun hän rukoilee, että maailma uskoisi, että maailma ymmärtäisi. Ja mitkä ne asiat oli, mitä Jeesus tärkeimmillä rukoilee, on se, että siis Jeesuksen uskojen välillä olisi yhteys. Että he olisivat yhtä. Sitten siellä selkeästi nousee se, että olisi se tietoisuus Jumalan lapsen identiteetistä. Että voitaisiin olla varmoja siitä, että saa olla Jumalan lapsi ja taivaan kansalainen jo tässä maailmassa ja sitten tässä ajassa ja sitten sen jälkeen. Ja kolmas asia, siis yhteys toisiin, yhteys Jumalaan ja yhteys siihen sanaan, eli Raamattuun.
että ne olisi meille niin kuin selkeitä. Ja sen kaiken, jos se on elää meissä ja on totta meissä, se auttaa siihen ja vaikuttaa siihen, että maailma voisi uskoa. Ja varmaan meidän tehtävä on rukoilla maailman puolesta. Ja kyllä mä vähän epäilen, että ehkä se Jeesus rukoilee kuitenkin kaikkien puolesta. En tiedä. Mutta se on ehkä aika todennäköistä, eikö vaan? Kun me ollaan taivaan kansalaisia maailmassa, niin kuin päivän otsakin kuuluu, niin monessa asiassahan meidän elämä ei periaatteessa poikkea kenenkään muunkaan elämästä. Täällä eletään ihan samalla lailla, syödään ja juodaan ja ollaan. Ja on hyviä päiviä ja hyviä hetkiä ja huonoja hetkiä. Joskus myöskin kuulee, tai ehkä useinkin kuulee sellaisen ajatuksen, että ei kannata olla taivaan kansalainen eikä uskoa Jeesukseen. Että sittenhän kaikki kivat asiat on kielletty ja joutuu luopumaan ties mistä. Ja se, mitä Raamatusta ymmärrän ja mitä itse olen todeksi elänyt ja kokenut, niin asiahan on täysin toisinpäin. Sen lisäksi, että meillä on kaikki se sama, mitä muillakin, meillä on jotain paljon enemmän ja lisää, semmoista lisäarvoa, lisätekijöitä. Ja tuossa keräsin 10 sellaista asiaa noin alkupaloiksi. En aio niistä kaikista sanoa kuin ihan vähän, mutta ensimmäistä sanon vähän enemmän. Nimittäin se on juuri se suurin lisä, mikä taivaan kansalaisella maailmassa on se, että meillä on yhteys elävään Jumalaan. Se on se suuri juttu ja se on se olennaisin juttu. Ja hän on antanut Pyhän Hengen asumaan meidän sisimpään. Ja niin kuin tuosta roomalaiskirjeen tekstistä äsken kuultiin, siinä puhuttiin Pyhästä Hengestä, että Pyhä Henki on meidän sydämessä. Pyhä Henki on se asiakirja, se dokumentti, joka meissä takaa sen taivaan kansalaisuuden. Sen varassa me mennään, että jos Pyhä Henki on meissä, eli Jeesus on meissä, sama asia. Se on se sinetti, niin kuin Raamatussa käytetään, josta Jumala meidät omakseen tuntee. Se passi, jolla pääsee sisälle, joka tekee meidät taivaskelpoiseksi. Ja vie meidät kerran siihen ikuiseen elämään, sinne lopulliseen kotiin. Et nyt me ollaan tämmöisessä väliaikaisessa kodissa, mutta se lopullinen koti, pysyvä koti, on sitten siellä tämän elämän jälkeen, jolloin on vain se yksi kansalaisuus. Ehkä on hyvä miettiä vielä sitä, että miten sen taivaan kansalaisuuden saa. Meidänkin ajassa on tässä maailman menossa, monilla ihmisillä on kahden maan kansalaisuus. Jotkut saa sen syntymässä, mutta sitten jotkut haluavat hankkia jonkun toisen kuin syntymän maansa kansalaisuuden myöhemmin. Ja sikäli kun ymmärrän, niin sitä joutuu anomaan ja sen jälkeen sitten tehdään kaiken näköisiä selvityksiä ja tarkkaillaan, että onko se nyt mahdollista ja onko tuo kelvollinen tämän toisen maan kansalaiseksi. Ja voi olla, että ei tule hyväksytyksikään ja sitä joutuu odottamaan kauan. No, sitten jos joku haluaa taivaan kansalaiseksi, niin voisiko varmaan sanoa niin, että sitäkin voi anoa. Sitä voi pyytää, että ja kukin sen sitten eri tavoin, että hyvinkin yksinkertaisesti, että Jeesus, minäkin haluan seurata sinua. Tule minun elämääni, puutu minun elämääni tai tässä ota minun elämäni, miten kukin sen ilmaisee. Jeesuksen vastaanottamisesta puhutaan, moni käyttää eri termejä. Mutta jos olisi niin, että kun me tehdään anomus taivaan kansalaisuuteen, että meitä alettaisiin tarkkailla ja tutkailla, että kelpaako, niin mitenkäs meidän kävisi huonosti. Kukaan meistä ei kelpaisi. Sen takia Jumala on ratkaissut sen niin, että jokainen, joka sitä anoo, niin hän saa sen Jeesuksen tähden. Jeesus teki sen mahdolliseksi, että kuka ikinä, jos vain yksikin, joka haluaa häntä seurata ja taivaaseen matkata, niin se anomus hyväksytään sellaisenaan välittömästi, eikä sitä peruta. Tämä on hyvä muistaa meidän, jotka,
jotka ollaan tässä kansalaisuudessa eletty pitkään, ehkä hyvinkin selkeästi, mutta joskus sitä on hyvä tiedostaa ehkä vielä varmemmin, tai jos olet epävarma, tai jos haluat juuri tänään vaikka tehdä sen anomuksen, niin se astuu voimaan heti. Sen tähden, että sinua niin paljon rakastetaan, ei sen tähden, että sen ansaitsisit. No sitten ne 9 muuta sanon ihan lyhyesti, niin selvitään tästä eteenpäin. Paljon muutakin, mutta tässä nyt jotakin kertauksen vuoksi ja maistiaiseksi, että mitä lisää me saadaan siitä taivaan kansalaisuudesta jo tähän. Meillä on siis ruokaa, joka ei ole tästä maailmasta, eli Raamattu. Siellä on paljon sellaista, joka meitä ruokkii, ravitsee, neuvoo, ohjaa, antaa viisautta ja valaistusta meidän elämään. Sitten on rukous. Siinä mielessä erityisesti ajattelin, että kun meillä on tämä internet ja kaikki muut hienot tekniikat, jonka avulla me voidaan kommunikoida toistemme kanssa ympäri maailmaa ihan reaaliajassa. Mutta rukous on jotain sellaista, joka menee niin kuin vielä enemmän koko maailman kaikkeuden läpi ja kesken Jumalan sydämelle. Me voidaan sen kautta pitää yhteyttä Jumalan kanssa ja Jumala meihin. Ja useinhan rukous luo yhteyttä myös meidän toistemme välille. Sitten armo ja anteeksiantamus on myöskin sellaisia asioita, jotka minun mielestäni ei ole tästä maailmasta, vaan ne on taivaasta tullutta tuontitavaraa meille niin kuin siinä Jumalasuhteeseen, mutta myöskin käytettäväksi toinen toistemme välillä. Ja ne on tullut sieltä taivaan lahjatavaraosastolta meille meidän käytettäväksi. Käytetään niitä myöskin toistemme kanssa. Sitten on 5. kohta, vaan se rakkaus, pyyteetön rakkaus, joka siis on syvempää kuin ihmisten rakkaus yleensä koskaan voi ollakaan. Ansaitsematon rakkaus, joka on tärkeä varsinkin silloin, kun me ollaan jääty vaille rakkautta tässä maailmassa tai sitä on ollut liian vähän. Ja meitä haastetaan jakamaan sitä eteenpäin toinen toisillemmekin. Suurempaa rakkautta ei ole kuin se, että antaa henkensä toisen puolesta. Ja niin Jeesus teki. Meistä harva pystyy siihen, jos kukaan. Sitten Jeesus lupasi antaa rauhan, joka ei ole tästä maailmasta. Annan teille rauhan, en sellaista, jonka tämä maailma antaa. Tämä maailmakin voi antaa monenlaista rauhaa, mutta Jeesus antaa jotain toisenlaista. Ja monen kokemus on se, että se on jotain todella erilaista. Tai niin kuin filippiläiskirje kuvaa, että se menee ihan yli ymmärryksen. Eli silloin, kun on tilanne, jossa pitäisi olla hyvin hädissään ja huolissaan ja levoton ja peloissaan, niin silloinkin voi kokea rauhaa, koska on se tietoisuus, että Jumala on tässä mun kanssa ja hän vie mua eteenpäin. Tuossa vanhan testamentin tekstissä oli ilmaisu siitä, että se oli sellaiset sanat kuin levollinen luottamus. Kuulostaa hyvältä. Levollinen luottamus. On hätä, mutta ei ole hätää. Sitä se tarkoittaa. Ja sitten tietysti joskus ei ole hätää, niin sitten se on varmasti vielä syvempää. Mutta usein vaikeampi huomata ehkä. Ja siinä sanottiin, että turvallisuus, joka kestää iäti. Nykyään kuulee semmoisen sanan kuin turvatakuu eräissä yhteyksissä. Ja mä ajattelin, että tossahan se sanotaan, että siis turvallisuus, joka kestää iäti. Eli Jumala antaa meille tämmöisen ikuisen turvatakuun, että me ollaan turvassa hänen kanssaan, hänen seurassaan. Turvallisesti matkassa myöskin sinne ja matkalla sinne taivaan kotiin. Sitten taivaan kansalaisuudessa on erilaista se, että meillä on erilainen käsitys siitä, mikä on pientä ja suurta, mikä on heikkoa, mikä vahvaa. Tässä maailmassa on omat kriteerinsä, että mikä on suurta ja pientä, mutta Jumalan valtakunnassa se on usein hyvin päinvastoin. Se näkyy niissä opetuslapsissa, jos nyt tämän ajan headhunterit ja tämmöiset tutkijat ja testaajat olisivat valinnut
Jeesukselle opetuslapsia, niin aika lailla toisenlainen joukko varmaan sieltä koostuisi kuin mitä oli. Ja kuitenkin Jeesus luotti heihin ja heidän kauttaan se evankeliumi vaan lähti eteenpäin niin, että mikin on se kuultu ja siihen voitu uskoa. Sitten, taitaa olla kahdeksas kohta, mitenkään tuo sanottaisi. Roomalaiskirjassa sanotaan, että älkää mukautuko tämän maailman menon mukaan. Eli meille tarjotaan myös erilaisia arvoja. Tässä maailmassakin on varmaan ihan paljon hyviä asioita ja arvoja ja kasvumalleja, mutta Jumala antaa meille vielä ihan erilaisia ja erityisesti ne on kätkettynä sinne Raamattuun ja siihen, mitä Jumala meitä johdattaa. Sitten tämmöisen asian poimin tähän. Korintolaiskirjassa sanotaan, että me elämme tässä maailmassa, mutta emme taistele tämän maailman tavoin. Eli täällä on monenlaista ahdinkoa ja taistelua, mutta meille on annettu erilaisia taisteluvälineitä. Ei esimerkiksi se, että meidän ei tarvitse vastata pahaan pahalla, vaan meitä jopa kehotetaan rakastamaan vihollisia. Tai sitten Raamatussa kuvataan niitä hengen taisteluvälineitä. Hengen miekka on sana ja pyhän hengen varustuksia, monenlaisia. Meillä on enemmän kuin tässä maailmassa. Ja sitten vielä yksi, joka on vähän toisenlainen kuin nämä edellä mainitut. Tässä maailmassa moni kokee kaikenlaista ikävää, kiusaamista, ahdinkoa, vääryyttä, vaivoja. Ihan on kansalaisuudesta riippumatta. Mutta sitten taivaan kansalaisilla on siihen osastoon yksi lisä. On monia ihmisiä, satoja miljoonia ihmisiä tälläkin hetkellä, jotka joutuvat kokemaan vainoa ja kiusaa ja kaikenlaista ikävää ihan vain sen takia kaiken muun lisäksi, että he uskovat johonkin sellaiseen, joka ei ole tästä maailmasta. Eli tänäkin päivänä on satoja miljoonia ihmisiä, jotka uskovat vaikka henkensä edestä. Ja ajattelen, että se johtuu siitä, että kaikki tämä muu, mitä taivaan kansalaisuudesta saa, mitä Jumala antaa, se on enemmän kuin se fyysinen, henkinen, kaikenlainen vaino ja kiusa, jopa kuolema, joka sen tähden tulee. Ja tavallaan minusta se kertoo jotain tämän asian arvosta, taivaan kansalaisuuden arvosta, että sitä ei kannata vaihtaa mihinkään. Vaikka henki menisi, niin se on arvokkaampaa kuin mikään muu. Siinä meni 10 asiaa. Voit itse laskeskella niitä lisää ja etsiä lisää. Tärkeitä asioita, joita taivaan kansalaisuus tuo sulle tähän elämään. Ja tosiaan me on tällä viikonloppun osan joukosta kanssa pohdittu unelmia. Tuossa Pekka Simojen laulussa, joka laulettiin äsken, niin siellä todetaan, että en pelkää, unelmani ei ole unta. Eli kerran se toteutuu. Taivas on varmaan semmoinen unelmapaikka. Ja varmaan se on enemmän kuin me osataan edes parhaimmillaankaan edes unelmoida. Mutta sanoisin, että taivas on enemmän kuin unelma. Koska unelmathan voivat, ne voitinkin sortua tai ne ei sittenkään toteudu, vaikka meillä olisi minkälaisia hienoja, hyviä unelmia, niin voi olla, että ne ei sittenkään toteudu. Mutta Jeesukseen uskoen taivas toteutuu kerran. Sitä ei voi mikään tehdä tyhjäksi. Ja sitten kun me ollaan taivaan kansalaisina taivaassa. Nyt me ollaan taivaan kansalaisina vielä maailmassa, mutta kerran ollaan taivaan kansalaisina taivaassa. Silloin meidän ei tarvitse enää uskoa, vaan silloin me nähdään ja me voidaan riemuita siitä, että se kaikki oli totta. Ja se oli enemmän kuin totta, enemmän kuin me osattiin edes unelmoida tai toivoa tai ymmärtää. Nyt me ollaan täällä maailmassa vielä kahden maan kansalaisena ja siksi me tunnustamme, uskomme ja odotamme, milloin se vaihtuu näkemiseen.